Lähde kanssamme matkalle ottamaan selvää siitä, mitä medialukutaito oikein on ja miksi se on tärkeä kansalaistaito nykyisessä tietoyhteiskunnassa. Tässä on Jaakko, ja kuten muutkin eurooppalaiset lapset, hän käyttää aktiivisesti digitaalisia laitteita. Jaakko tuntee hyvin Facebookin, Twitterin, Skypen, ja hänen teknistä osaamistaan tarvitaan usein perheen arkisissa askareissa. Jaakolla on digiajan navigointitaidot hallussaan, ja hän muuttaa kurssiaan netin aallokoissa aina tarpeen mukaan. Jossain tuolla horisontissa siintää upea saari täynnä mahdollisuuksia. Se on medialukutaitoisten ihmisten asuttama paikka. Päästäkseen saarelle, Jaakolla on haastava matka kuljettavanaan. Mahtaako hän olla tietoinen pinnan alla piilottelevista asioista, jotka voivat vaikuttaa matkan kulkuun? Media vaikuttaa meihin monella tavalla. Mediamonopolit kontrolloivat julkaistavaa tietoa ja kohtaamme myös piilomainontaa, kuvamanipulaatioita, valeidentiteettejä ja muita askarruttavia asioita. Onneksi on Lux, EAVin nettilähettiläs, joka auttaa Jaakkoa tunnistamaan median vallan rakenteita ja tukee häntä myös oman mediasuhteen ja median käytön kriittisessä tarkastelussa. Näiden mediataitojen avulla Jaakko tekee tietoisempia mediavalintoja, punnitumpia päätöksiä ja viestii turvallisemmin muiden kanssa. Tämä seikkailu tekee Jaakosta varsin merikelpoisen mediataitajan. Päästäkseen mediataitoisten saarelle on hallittava median tekniset käyttötaidot, jotka ovat yhtä tärkeitä kuin kestävä vene merimatkalla. Jaakko onkin jo aikamoisen taitava ja rakentaa vaivatta itselleen kulkuneuvon matkaa varten. Lux muistuttaa, että suuri osa maailman lapsista ei pääse tietokoneen saati netin ääreen. Heillä ei siis ole mahdollisuuksia oppia näitä perustaitoja. Vaan eihän veneretkeä voi maalla tehdä. Nyt matkaan. Jaakko on valmis seikkailuun. Hiihoi! Lux kysyy, onko Jaakko koskaan tullut ajatelleeksi, mitä kaikkea pinnan alla piilottelee. Lux selittää, että vaikka suurin osa pinnan alla piileksivistä olioista on harmittomia, on silti hyvä tunnistaa ne, jotka eivät ole. Esimerkiksi googletessa törmäämme hakutuloksiin, jotka eivät liity hakemaamme aiheeseen. Miksi niin on? Ja entä miksi maailman tuhansista tapahtumista vain pienen pieni osa päätyy uutiseksi televisioon? Mistä nämä valinnat johtuvat? On vaikea ymmärtää, miten tällaiset vaikuttimet tuuppivat venettämme pois kurssiltaan. Jaakko on yllättynyt. Tässähän täytyy olla tarkkana ja ohjata venettä siihen suuntaan, mihin itse todella haluaa. Merimatka jatkuu. Vastaan seilaa vene, jonka miehistö vaikuttaa mukavalta, ja he jostain syystä tunnistavat Jaakon. Miehistö vakuuttelee, että Jaakon kannattaisi ostaa uusi supermoottorivene, jotta hän pääsisi varmasti perille. Poika epäröi ja kysyy Luxilta neuvoa. Oletko nyt aivan varma, Jaakko? Jaakko tietää, että hän on omin käsin rakentanut kelpoveneen ja jatkaa matkaansa välittämättä houkuttelevista tarjouksista. Ulapalla vastassa on lisää laivoja täynnä merirosvoja, hekin tarjoamassa asioita, joita Jaakko ei kerta kaikkiaan tarvitse. Jaakko tunnistaa kaupittelijat jo kaukaa ja huomaa, että houkutuksia on kaikkialla. Mehän altistumme sadoille mainoksille joka päivä. Jaakon mediataidot vahvistuvat matkan varrella. Hänellä on päättäväinen asenne ja kykyä kyseenalaistaa vastaan tulevat vaihtoehdot. Mediataitojensa avulla hän pystyy tekemään itsenäisiä päätöksiä. Mutta seikkailu ei ole vielä ohi. Horisontissa näkyy joku, joka on avun tarpeessa. Jaakko menee lähemmäksi, ja juuri kun hän on tarttumassa apua pyytävään käteen, hän tajuaa vaaran. Avun tarvitsija ei ollutkaan sitä, miltä näytti. Netissä on vaikea tunnistaa, kuka on aito ja kuka ei. Jaakon taidot vahvistuvat entisestään ja hän luottaa omaan arvioonsa. Lux hymyilee ja Jaakko lisää vauhtia veneeseen. Yhtäkkiä taivas tummenee ja myrsky nousee. Jaakko huomaa, että matkan varrella tulee väistämättä vastaan asioita, joita ei voi hallita. Tällaiset tekijät vaikuttavat matkan kulkuun. Mediaan liittyvä lainsäädäntö ja laadukas opetus- ja kasvatustyö turvaavat omalta osaltaan lasten ja nuorten mediamatkaa. Jaakko yrittää selvitä myrskystä ja pitää veneensä pinnalla. Samalla hän näkee lautan, jonka kyydissä on pieni tyttö, ja aivan meren armoilla. Jaakon on autettava tyttöä. Hän onnistuukin, ja tyttö pääsee turvallisesti veneeseen.
Jennaksi esittäytyvä tyttö kertoo, että hänen kotimaassaan asiat ovat huonosti. Heidän kulmillaan merirosvot ovat vallanneet vesialueet ja pinnan alla kuhisee vaarallisia haikaloja. Jenna ihmettelee, kuinka nopeasti vene kulkee, miten kirkasta vesi on ja kuinka hyvin hän näkee kauas horisonttiin. Jaakko on ylpeä ja onnellinen, että voi jakaa matkakokemuksensa toisen kanssa. Yhteistyöllä matka taittuu keveästi ja Jaakko ja Jenna voivat ottaa mediaseikkailustaan kaiken ilon ja hyödyn irti. Osallistuminen, osallisuus ja mahdollisuus yhteydenpitoon tekevät näistä lapsista iloisia ja luovia. Media tarjoaa heille hienoja mahdollisuuksia, elämyksiä ja tekee elämästä helpompaa. Jaakko ja Jenna ovat nyt matkalla oikeaan suuntaan ja he tietävät törmäävänsä moniin kaltaisiinsa seikkailijoihin. Vihdoinkin perillä. Matkan varrella Jaakon näkökulma on laajentunut. Hän on tullut medialukutaitoisemmaksi ja löytänyt itsevarmuutta ja uteliaisuutta, joita kantaa varmasti mukanaan jatkossakin. Lux onnittelee Jaakkoa ja Jennaa. Molemmat saavat papukaijamerkin muistoksi seikkailustaan. On vielä yksi kysymys. Mitä Jaakko aiot tehdä, kun menet takaisin kotiin? Jaakko vastaa, että hän aikoo kertoa kaikille seikkailustaan. Hän on valmis jakamaan kokemuksensa auttaakseen muita. Ja tietysti, voisihan siitä suunnitella tuleviakin matkoja. Lux on tyytyväinen kuullessaan nämä sanat. Tehtävä suoritettu, aika lähteä kohti uusia haasteita.